Ja ette saa minua elämänä. Se paska kaapututti Erkkilä, jotta se rakentaisi sille oman portaalin. Meidän erikoisalojahan ovat verirahat, kiristys ja panttivangit. Sivubisneksenä tämä Davis on jo koittanut pitkään avata toimivan portaalin johonkin rinnakkaisulottuvuuteen. Rakenna se portaali tai kuole. Mitä meinaat tehdä? Menen etsimään tätä Davisin ja sen dogpikes. Siten löydän myös Erkkilän. Kuvittele ääretön määrä universumeja. Ja tiedäthän, Terra, jokaisella on unelmia. Olen sitä mieltä, Terra, että tänään on tapettu jo ihan tarpeeksi. No valitettavasti olen toista mieltä.